tuossa vielä? On siinä vähän totoja. Näistä. Joo. Varos sulla roikkuu sitten sillä semmonen, että ei tipoa. Joo. Aletaan vaan heti, mä kyllä alkaa ehkä hyytyyttää. Ei sitä varmaan paljon tarvitse. Jätetään ne tikut. Oi, anteeksi. Siepä sitä. Niin ihmettä hän tulla nopeasti. Mitä kaatuuko me? Oo. Lisäkuu. Tuolla 35. Nois. Häh? Kuvalla vaan meni liittyen. 3,5. Tästä on se 2.8 versio myös, mutta en saanut sitä käsiin. Nyt on aika hienon näköinen itse asiassa. Kyllä jää pystyyn niin rangat. Onko se tarkoitus, että kirjaimet jää pystyyn? Mitä? Eikö noiden tukipalakkien tarvitse jää pystyyn? Mun mielestä niiden tarkoitus oli palaa. Niin, minusta. No pala. Aika sahakasti ne Mä arvasin, että sulla tulee kiirettä kaverin kanssa. Ei se pari ihan hyvää kohtaa kun. Se näkyy just siististi toi kehikko sieltä tuleen kesken. Mä voin laittaa sulle kännykkäkamerakuvaan sitten. Vasta on melkein Vierekkään. Joo. Kevyesti poros tää. Niin täältä vaan vähän ohi, mutta... Kenen tuo lintu on, tiiäks se Se on se opettaja. Enää katsomaan. Tänne. Joo.